MAATTA34. Nyt mun tässä matkalla 4. Mulla on tänään synttärit, eli nytten. Ja mä oon saanut tämmösiä paskoja synttärikortteja muutama. Ottakaa hetken. Niin. Tässä on tämmönen teltta, mikä on harmia vaan avattu. Ja sit mä sain tämmösen. Tässä on näin paljon irtokarkkia. Maksoi jotain 8 €. Ja sit mä sain rahaa paljon. Ottakaa. Sä helvetissä. Voi fui. Missä? Joo, no ei tässä ollutkaan mitään. Ottakaa vähän. Joo, tässä. Joo, täällä. Rahaa. Tässä on 260. Monta laskea? 20, 40, 60, 80, 100, 110, 160, 210, sitten 250 eli 260. Joo, oli aika paljon, 260. Ja niin. Siinä oli kyllä harmi vaan kaikki. Ja sitten sain tämmösen tassapussin. Sitten ottakaa vähän. No nyt mua vaan harmittaa ihan vittuun paljon, koska mä sain vaan rahaa. Mä saisin kaikkea tämmöistä siistiä kamaa, mutta mä sain vaan jotain vittuun telta ja sitten rahaa. Siis kyllä se teltta on tosi hyvä, mutta vähän vitusti ärsyttää kuin pelkkä rahaa. Ja mä en tiedä mitä mä ostaisin. Kondomet. No ei todellakaan. Mä en tiedä mitä mä ostan. Moikka moi.